Törmättiin. Tyrmättiin. Eli täällä sitten mennään. Täällä on meidän sitten vähän niinku vai tähystystorni. Näköjään. On pakko mennä ja sit lähdetään tänne. Salareitti. Tänne. Jos on pakko, niin sit täytyy mennä tänne. Tosta noin. Odota. Ani ja sitten tehdään tätä. Tähystysreittiä pitää. Sattumpa voitit. Mitä? Mä en koittanut ja mä häpisin. Miten tää on mahdollista? Kertokaa YouTube, miten tää on mahdollista? Sit mun Janku tulee kattoo sun videota. Johas, mäpäs teen sulle tämmösen videot, että sä oot voittanut aina. Sulla on kaikki timanttiaulut. Noniin. Piirakka. Yksi kuoli heti. Mitä hemputin tuuri tää oli tolle? Toi kuoli parissa sekunnissa. Älä kaiva nenää, mun pikkuveli kaiva nenää, hyi hemputti. Jota sinä et ole tiennyt. Vuoteen. Sinä et. Jos olis semmonen, että onpa häkköily, mä haluaisin heti sen. Ai nenän kaivuhäkkäri, hyi hemputti. Ei vaan ne vithelvos häkköily. Et oo vithelvos. Koska se olis hauska. No ei nenän kaivamishäkköily oo. Et koko ajan heittää jotain läkää ja toinen pysää. Tuolla se on. Kuinka korkealla nää on oikein tippumismäärät? Ei helkkari, me ollaan jossain. En sano missä ollaan. 48 tästä riittää. No sitä riittää enemmän. Katsokaa tätä. Suoraan tänne reikään. Miltä toi kuuluu? You died. You died. Oh, nää. Niin siksi sä hävisit, kun siellä oli TNT. Mitä sen ampuis?
Ei. Tai sit ampu sen ja ja sit painat äkkiä sieltä sytkärit sitä ja sit se räjähtää. Täytyy olla raketin kyydissä. Kato. Tää on pistänyt tänne stopperillekin. Kato. Auto ei saa mennä. Kato. Auto ei saa mennä. Mitä kamaa? Mitä kamaa? Et sä nyt kaikkikaan Matti. Nyt tarvisit paljon blokkeja, Veeti. Niin paljon blokkeja. Nyt tarvii paljon blokkeja. Noin paljon. Laktiivit. Maailman hienoin. Mun pikkuveli laulaa tätä englantilaista laulua, vaikka se ei edes osaa se sanoja. Se voi laulaa akittölle poppepele pepipipipulaa, kakukka läpänä. Vittititsi! Toi oli mun laulu. No niin, meikäläisellä on niinku 35 coinsia vaan. Miettikää. Mikäs toi on? Onks toi 6? Oh. Tällä korkeudella meikäläinen kuoli. Laskia sitten heitettiin TNT ja sitten lentää. Joo, mutta... Bla bla. No niin, meikäläinen sitten mä katson, jos tykkäsit ja painakaa sitä tykkäysnappia, ja jos ette, niin voi. Ja teolakkaa kanavaa ja se on meikäläisellä moi. Oi.